ai saatana, kun ottaa selän päälle. Eiköhän saata vähän ylempään. Mutta jos siitä tulee sanomista. Paskat sitä mitään tuo. Päivää. Terve, terve. Voi saatana, eihän tämä käy alakuukautta. Tämähän on puusotkemista. Nyt tuli vähennyksiä. Elä helvetissä te vähennyksiä. Meillä pelataan täällä yhtiön säännöillä. Jos ei se tyytytä, niin hiihtakaa muualle. Yhtiö perkele. Saatana kyllä. Muutaman sentin takia rupesi vähennyksiä tekemään. Työmiehen selkävähästänne revitään kapitaalierroja voitot. Ja on tainnut käydä hammaksen kuisma kuuntelemassa punasaukkosen agitaatio tuossa vankilassa. Saakko ne puhuu totta? Ei ne välitä meidän terveydestä. Minullakin on noja nuoli selässä, saatana. Ja tuokin ukko kuolee kohta tuberkeli perkele. Ei täällä kenenkään pakko ole olla. Mikäs äijä se tuo? Vittuileksi. Ihinapekan poika. Moskuksi sanovat.